Nyt niitä tulee ihan vitusti. Joo. Sekä rangepreja päällä. Ei niitä on vitusti. On niitä aika paljon. Jätitte mut saatana tänne yksinään. Ei me jätet. Kyllä me Näitä tulee ihan vitusti, Kyllä me pojat. jätetään. Kyllä me Näitä tulee ihan jätetään. vitusti. Nyt näitä tulee ihan vitusti. Ei me jätetty. Kuka sanoi, että ei me jätetty? Kaikki juo. Ei kun ei me jätetty. Ei me. Ei me jätetty. Ei me jätetty. Mitä vittua jätkä? Ei Samalla jätetty, kun juoksee siihen. Ei me jätetty. ei jätetty kaikki. Tässä on yksi on jäistä tässä multin puolella. No voi vittu, okei. Kaikki kun muut lähti karkuun ihan oikeesti. Voi jumalautaa. Missä se sit on? Missä mä oon? Mä jään taistelee. Tää voisi heittää yhden Jätket jätti mut yksin tänne. Eikä jätetty. Ei jätetty. Ei jätetty kaikilla rankeilla. Mä voin sanoa kuvailla tätä ylpeyden tunnetta omaa joukkuetta kohtaan. Tärkeintä, että tässä porukassa kaveria ei jätetä. Ja minkä takia? Jonkun 600 koon takia. Tässä keskellä. Se on jäis. Se vetää, se sai mut jäi. Mä oon tässä. Ei vedetä vielä Tuli kaveri. Sen kaveri on. Ja tulee lisää kavereita. Leevi, nyt tarvii apua. Mä juoksen. Toi teipattu. Mä oon samassa maassa, ei hätää. Joo, tuu vaan tänne. Kaikki paitsi toi normaaleilla on teipattu. Mä vedän sen. Missä te ootte? Me ollaan tässä keskellä. Joo, siinä. Joo. Kukariku. Niko, älä lähde sinne. En lähde. Otetaan tää kuosi. Ootko valmis vetää? Joo. No niin, vedetään. Joo. Sitten tää Pepi. Silloin korasi. Miten? Korasi. Smite! Onko? Oli! Purasi! Oi! Kyllä! Tää virtoo. Oi! Ne on täällä jo. Täällä heti kun tuutte sisälle. Onks niillä kellään skulleja? On. Ja niitä on. Niin on. Nää on teippi. Täällä on GS ainakin tällä Not Leavingillä. Mä tuun sieltä suuakolla, niin tulee ylhäältäkin lisää. Ei hyökätä tohon kottaan, kun sillä ei oo skulleja. Otetaan tää Not Leaving. Hei, GS! Mitä? Se on AGS. Losta. Kuka sai? Kattokaa heti. Kuka sai? Sinä sait. Kuka Joo. sitten? Mä lokkasin ulos, se oli AGS. Käydään pankkaan. Joo. Laita itses. Mikä se oli? 27. Ei vittu. Mihin sä laitat sen? Ei kun lähde vaan menee. Ei me oteta. Mitäs teet? Mä en tiedä oikein mihin tää heittää, mutta. No eihän sulla mitään väliä, kunhan sä meet alle 30 ja päästelee pois. Kyllä sä oot jo. Sä oot ollut koko ajan alle 30. Nyt vaan. No mä jäis. Mut tää on sun oma moka, jos sä nyt kuolet. En mä kuole. Ei sitä kukaan muu laittanut kuin sä. Niin, mutta ei se, sit se on 35. Ei kun sä laitoit monta kertaa se alle 3-5.
En laittanut. Vittu, mulla on video tässä. Sä Ei sähläsit me ihan mitään helvetisti. videoita. Sä sähläsit Ei ihan me nyt vitun mitään paljon. videoita. Videoita me ei kyllä mennä nyt Kyllä. katselemaan. Kyllä nyt mennään ruudulle. Niin katos, South Lava Dragon. Ei kun et pysty. Ei mitään. Pekkeri. Tero. Pekkeri kiinni ja kaikkea. Tulossa. Ei oo muuten yksi. Ei oo, mutta tapetaan se. No se, Mitä? Smite! Olisiko jotain kivaa? Tulee. Hoidetaan ne. 12 milliä. Mene pois. Niko karkuu, me jäädyttelen ne. Mä jäädytän kanssa. 2 jäi. Mä sain kans yhden niistä jäihin. Pääsin pois. Hyvä. Mä kuolin. Hei. 1,4 milliä, Trover Partment. Pekkeri-tiimi. Pekkeri Nikolle. Sain muuhun Me puolikkaan. Mä otan Dark Raptille, mutta tää on nopea, mä tuun tälle. Kuinka paljon? 2. Mä aloitan spekkuja. Kumpaa me otetaan? Tai Niko ketä me ei? Melepäin. Se on ainakin nyt jäissä. Se millä on 3 avainta tietysti. Mä teippasin tuon sen kaveri. Mä en oo saanut. Ota tää toinenkin. Super Bowli, teipatkaa se, vai mikä se on? No niin, nyt se on. Niko, säkin jäädyt nyt. Ei. Mä tuun, niin ei oo hätää. Subaru Bubur. Seukko. Sen kaverikin on jäissä. Nyt mä saan Siinä niitä on parrakeissa. Älä messi. Siinä on lumppi, älä messi. Ei voi mennä siihen. Sitten kaveri. Kembirdi. Jäitä, uutta jäitä. Juu. Tulee. Ai. Oho. Kovaa. Ja pienet Mä suolaiset pojan. rotat siihen päälle. Larranski ja taksaa, pakko katsoa sun striimi. 15 milliä. 15 Oho! menee jakoon. Herra, jes! No niin. AGS-tä. Kyllä. Tuliko? Oota hetki, mä otan kuvan Nikolle. Mä joudun laittaa sen vitun rotan. Täältäkin. Siinä, Pekkri. Siihen Nyt on. räjähti. Jäi. Oisko? Kiitos. Oisko? Voisi olla +1. Pakko olla. Neo 12 12 milliä! Let's go! Pas! Ja AGS. Vittu, Kyllä. näin se menee. Ei Se menee. kun sillä on mitään Nyt tää oli mahiksia. hyvä. Ei Ai oo mitään saatana. mahiksia.
Jep. Ei tossa ole niinku mitään sanoa. Et sä oikeesti kerkee. Siellä se on. Noniin. Siinä, 110. Siihen räjähti. Se oli D-crossbow, saatiinko se? Saatiin. Ai. Se on suoraan. Vedä että teippiä. Sieltä tulee vitusti tiimejä. Vituista Oi tiimi. pörkölö. Moro! Mä kyllä lähden pois! Mitä helvettiä? Mä lähden pois! Se hyppäs sisään kanssa. Ota speakkeri. V-daddy. Jäis. Ainoa vaan, että koittaa mahdollisimman paljon varoa noita salamoita. Niin. Hei, tuli toinen pekkeri tänne sisään. Vajetaan siihen. Joo se. Ui vittu, mä melkein kuolin. Mä kuolen kyllä nyt. Syö. Tää kuoli. Tapa tää mun vieressä oleva. Tää kuolee ihan just. Hyvä. Nice. Otis meidän molemmat. Joo. Mitä vittua? No kyllä mä nyt hoidan. Kyllä mä nyt vittu hoidan nää. Meikäläinen se ihan homman. Mun on pakko ottaa tää klipille, koska... Hei, pekkeri. Aika rajun Se varmaan kuoli kyllä. Ajaa. Kaverille kävi vähän kylmät. 1,2 milliä. Mitä? Vittua. 300. Hyväksy! Ihan laito. Kiitos. Ihan laito. Otellaan tässä. Sieltä tulee kohta oviaukosta. Oviaukosta ihan just tulee. Valmiina Pekka. Ihan just tulee. Nyt? 500 XP droppi. Siihen räjähti. Onko? Ei, sillä oli rangepreijäkin. Joo, Ei se Moro. Help me leave this all behind. I'ma wash away my sins. I'ma rinse away this dirt. I forgot to make amends to all the friends I may have hurt. I better stop and say my grace. From it I pray that I don't fall. Cause on the way back down I may end up running back into them all. I never meant to use you all as my stepping stones. It was never the same, and it's bothered me since. And the farther we drift apart, the more awkward it gets. The more time goes by, the more life happens. And we gotta be men, we got responsibilities. Plus we don't say how we feel, and I feel like this is what got us in the debacle we're in. Been with you guys thick and thin, but it's almost as if sometimes we're not even friends. Which reminded me, Biz, Rockstar was the shit. Y'all could've got you a hit without me on the shit. If you would've put D12 on it, wish I could've did more to try talking you into coming up off it. I know it wasn't my fault, but part of it probably is. I think of all of the trips to BET and the rappers I wish that we would've politic with. Maybe y'all could've clicked and got you some features, but that's water under the bridge. But I'm washing my sins in it till my conscience is cleansed. Rinse away this dirt. I forgot to make amends to all the friends I may have hurt. I better stop and say my grace. From it I pray that I don't fall. Cause on the way back down I may end up running back into them all. I never meant to use you all as my stepping stones. Never thought the party would end. 1 minute your body and shit, but then your audience splits. You can already sense the climate is starting to shift. To these kids you no longer exist. Went from raining cats and dogs in this bitch to tiny drops, little drips. And by the time your reign is over, you'll hardly be missed. You start thinking of all the artists you get, all the carnage you left. Is this the kind of karma you get for turning your fucking back on busy Canava and Swift? A Freudian slip, subconsciously I honestly wish I ain't feel so much guilt and y'all didn't harbor resentment. But it's hard to pretend that y'all ain't got none. I just wish I had words, but I guess they're
are none for this. To my partners, I can't say how sorry I am. This is not how I planned for our story to end. I love all of you, man, but I just can't be that guy everybody depends on for entire careers. Cause that's not even fair. I will always be here, but that spark isn't there. And I don't know how to recapture that time in the air. I've tried harkening back to while I'm fighting for air. I'm barely charting myself, feels like I'm on the descent. But it was not my intent to treat y'all like a stepping stone. Though I ain't left no one behind, but we've been down every road, done all we possibly can. I know we kept our hopes up, but the longer we spend living this lie that we live, the less is left for closure. So let's let this go. It's not goodbye to our friendship, but D12 is over. And mama raised me as a soldier, born bred a soldier, live, die a soldier. And you can say I never told you, but gorillas killing snitches for free. Who me? I pledge allegiance to the hood, cause police, some politicians mean it's no good. So light it up if you're ready to fly. Real soldiers ain't afraid to die. Käsi täältä jonkun... Voiku Max-keippi blokkaa juu. Nyt tuli ihan... Tänne. Corporal Motu. Veti ihan hirveet. Onko se tässä maassa? Joo, alempana. Yksi teipeissä. On vähän kliinkiä tossa. Kuka me otetaan? Janko Boy. Teipissä toi jaksimies, joka juoksi jaksin kanssa. Janko Boy. Teipeissä. Kaikki on teipeissä. Joo, paskotaan Janko Boy. Se on paskassa. Sitten toi Voidi. Pirkeetti ukko tää. Smite vaan. Oi, Seuraava. ei oo. Kerkis kyllä lähtee jo. Kuolit. Ja kun ne juoksi alempaa jossain karkuun 25. Mitä helvettiä? Tuolla. Juostaa. Nyt taisi olla. Ollaan tulos. Jos pystyt, niin pysäin. Ei voi mitään sen jälkeen, kun me saadaan. Tossa menee. Kokkas. Korasin kanssa juoksi. Korasin. Jäissä ainakin yksi. Hyvä. Ja siihen kato puskee Venomikin. Ne on kaikki on teipeissä. Kenellä on se Korasin? Tällä. Ai sillä ketä sä hakkaat? Joo. Mä heitän niitten teipperin teippiin ja... Tapetaan toi kuka hakkaa mutu. X-Mine. Pitäisikö... Fokusataan kaikki tähän X-Mineen. Sulla on Korasin. No niin, X-Mine. Korasin, niin mitä pääsee? Mutu lähe, sua koitetaan teipata. X-Mine. Tällä toisellakin on Korasi. Otetaan se pois. Riku. Toi jäissä. Se on teipeissä.
Miten vaan? Siihen putos. Se veti vaan prayeria koko ajan. Joo, tuli muuten vittu vähän tapettua näet. Käydäs kattoo minkä näköistä. No, täältä tulee Kierrättiin. varmaan ok luut. Niitä oli 6. Jos käyt kosteana muustakin kuin hiestä ja haluat saada mustaa miestä, joka aktia ei jätä puolitiehen, sekö viehätysvoima on mustan miehen. Mikä siinä mustassa viehättää? Onko mustalla valkoista pidempää? Miten värillä voi olla muka väliä? Väri sokea ei mitään häviä. Miksi naiset aina rakastuvat miehiin mustiin? Me halutaan olla negereitä, halutaan olla. Miksi naiset aina rakastuvat miehiin mustiin? Me halutaan olla negereitä, halutaan olla. Kai mustamies on sängyssä kuningas, vaaleiden naisten hurja valtias. Jos ei nainen pituudesta tingi, niin onhan se mustamies ehdoton kingi. Mikä siinä mustassa viehättää? Onko mustalla valkoista pidempää? Miten värillä voi olla muka väliä? Väri sokea ei mitään häviä. Miksi naiset aina rakastuvat miehiin mustiin? Me halutaan olla negereitä, halutaan olla. Miksi naiset aina rakastuvat miehiin mustiin? Me halutaan olla negereitä, halutaan olla. Mikä siinä mustassa viehättää? Onko mustalla valkoista pidempää? Pahuus ei näy Hei. ja missä pitäis päästä heittämään. Ehkereitä. Tulos. Mikä niistä? Tää mun viereinen jää. Tää. Viime naamari. Grihukkeri. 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 Puuhalaaja. Tuu teippailee. Mä vedän tohon sen kaveriin speakin, että se joutuu syömään, että se tuu vedää teikäläinen se aksi. Riihukkeri on teipattu. Grihukkeri vaan pois ensimmäiseen. Joo. Kaikki on teipeissä. Sitten sen jälkeen toi boobi vittu mikä onkaan. Joo. Mitellä vaan. Hukkeri pois pelistä. Noin. Tähän 60 tuli tähän sen kaveri. Ne räjähti siihen. 70. Clear. Jääret. Vittu, nyt oli kyllä aika tuhoa. Sain yhden apinan. Mm. Kivaa 39. Joo. Vois se okkultti ehkä voinut olla ihan hyvä, mutta... Tällä voi muuten olla riskiä. Oh, sehän kuolikin.
Ohohoho! Mitä? Mitä vittua? Tollain rotta. Toi oli kyllä. DFS Furi. Siis mitä silloin oikein oli, kun se nää riskeeräs? Oppikeippi. Vaihan nyt Preyeri, niin mäkin voi vetää korasin. Vedetään korasit siihen. No en mä tiedä. Nyt kannattaa. Ai se tippui jo siihen. Shangle. Veikkaa 700, 600. Täällä on sun kaveri, täällä on sun kaveri. 600. Onks teipis? Davis. Jäissä. Heti jotain Oli omaa ihan jäi. vittu pikkusen myöhässä kyllä. Siihen tippu. Tulee lisää, tulee lisää. Teletkää, Ja ulos teletkää, nopeasti. teletkää. Telekkaa niitä on ihan pitkä. Tele. Mitä oli ihan järkyttävää? Olihan niin. Sieltä tuli pikku mälli. Mä en meinaa vittu hetkeksikään tonne tällä kertaa. Niitä oli 7. Ne ottaa mutua siihen. Hopataan vaan, ei kukaan voi muu hyökkää, älä tuhlaa resursseja. Mä pystyn. En mä tuhla. Silloin peenekkiä ja kaikkea, eikä silloin kun se pallista. No mä otetaan ballista. Kysyn vaan, että... Se kuoli. Kiitos. No se pallista sitten. Tänään päivällä. Tuolla. Se ei tänään enää pelaa. Otetaan se Submarine. Submarine on ainakin TPS. Joo, Submarine. Mulla ei tule skulleja Submarinesta. Ei mullakaan. Nää voi... Mä pystyn hyökkään nyt. Hei, not leaving. No, Submarine räjähtää ihan just. Mä pystyn hyökkää Submarine siihen. puolella. Not leaving. Not leaving. Not leaving. Tuliko sillä taksi viimeksi? Mä en muista oliko se toi. Miten vaan päälle? Sitten toi Black Patrolli. Spessu. Se ei oo TPS vielä. Heitä Nyt on. Heitä Spessu siihen. Ei täällä oo kukaan TPS. Toi yksi lähti menee ja... Katta. Mitään tuliko? Tää on teitä. Kattokaa ettei oo Preijaa tässä kulinaa. Loistavaa. Vittu me kyllä nöyryytettiin niitä. Oli kyllä aika tiukka. Ne oli aika kaulimenolla oli koko ajan. Sometimes I need to remember just to breathe. Sometimes I need you to stay out my life. Sometimes I'm in disbelief. I didn't know. Somehow I need you to go. Don't forget our memories. Forget our possibilities. What you were changing me into. Just giving myself back and don't stay. Forget our memories. Forget our possibilities. Take all your faithlessness with you. Just giving myself back and don't stay. Sometimes I feel like I trusted you too well. Sometimes I just feel like staring at myself. Sometimes I'm in disbelief, I didn't know. Somehow I need to be alone. Siinä. Vittu oli nopea. Se oli muuten siinä.
Mitä tuli? Meikäläisen lutti. Otetaan uusi pessu päälle. Valmiin. Tos. Milli. Vaan milli. Teletään pois. Ei kun Jere vedäs pessu. Se kuoli. Teletään helvetti. Ei vittu. Näet on... Johon tuli teippi. Nyt lähtee tähän kyllä koras. Vedä klavit. Tulee rangesta takas. Ei vittu, kun ei nyt annu mitään. Kummallakaan klavilla. Ihan Ei nolla. vittu! Syö poika. Saats miten varmaan? Tuo. Niin olin. Piikappi pois. Se oli ihan vittu kunnon megachanssi sinne koraan. Vittu, nyt meinas lähtee. Ja vittu. Lähti jonne. Juoksee täällä. Nyt on jumalauta jätkät pandosit päällä joku ukko. Teippi! Nyt teippi! Täällä on full pandosit. Teipis. Älä me viereen ja lähtee parrakelle. Mitä vittua? Täällä on full pandosit, ferossa, sit fängi kaikki. Tässä on. Nyt jäihin. Puoli. GG. Nyt tuli hyvä. Saatte 40 milliä. Saatte molemmat yhdet. Pysäy! 40 milliä. Ai Vittu, että. Niin vähän kaveri. Riku kuoli. Kuka vittu sai Riku kamat? No minä. Siellä käytiin niin sanotusti omissa. Hyvä meininki. Kuoliko se toinenkin? Tääkin taitaa olla auto. Jep, tääkin kuoli. Eikö se on niinku oikeesti Mene sen alle. Tää menee skulltrikkiin kyllä. Se lokkas. Ei kun se on täällä, se telettiin vaan. Tuo mietin jo, että nyt oli kyllä Pitäisikö vuosisadan suori. Pitäisikö meidän lopettaa tää tähän? 108 vaan. Jep. Ai jäis, mä en päässyt sen perään. Mä sain sen jäihin. Osa hakkaa mua ja osa Leeviä. Ei mua hakkaa kukaan. Uudet jäät siihen 108. Juokse norttiin. Se on puskas. Norttiin päin, tulkaa vaan. Se on Mä täällä jäis. jäis. Tää on jäis nortis. Yrittäkää vaan tänne kaikin voimin. Nää jätti kaverinsa tänne nyt. Kaikki teho tähän vaan nyt. Se on kuollut. Mitä päälle? GG, teletään pois. Mä oon teipissä. Mä 8,5 milliä. Ding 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 Oho! ding. Kiitos. Tuo ja teippi. Mennäänkö Punisseri kävi tossa silloin staffi. Juu, toksikki. Punisserilla? Punisseri on Se on huudellut meille täällä. Punisseri. Se on jäi. Mennään. Sillä on vittu karenssit ja kaikki. Puniseri. Paskaks vaan puniseri. Joo. Punisheria vaan. Ei tehdä mitään muut kuin ammutaan se vaan reijille. Joo, jäi se uudestaan. Se on TPs. Sillä on näköjään vielä toi... Ampukaa! Oi, hyvästi! Kiki! Ei vittu, auttakaa! Jup. Syö vaan. 4 miljoonaa vain. Meleprotti vaan päälle. Koita jäädytellä näin.
Ei Hyvä. seli. Vittu mä kuolen, sä et tänään, en kuollut vielä. Kue kuolee ainakin ihan just. Mistä mä vähän meinasinkin. Ei kun on se, ihan paha. se veti peenekin, niin se pelastui sille. Nyt se kuoli! Se kuoli. Meni 62 siihen. Se kuoli! Aborttia. 500k. Kysymysmerkkiä tulee. Meni siihen 62 D-polttispessu. Mä lähdin menee. Sitten tuli teippi nytte. Tää yksi laittoi mulle lead to PK and what not. Se luuli, että mä kuolin, mutta se kuoli. Jere! Ei se oo täällä. Pystyt sampuu Hobgoblinia yhtään. Se on ihan lovi. Ui Sano, sitä... vittu! Sinne meni Ancientti. Eihän. No meni. Et oo tosissas. Mä en halua jäädä tänne puolelle kuuntele vittuun. Mä hoppaan toiseen maahan. Tuli. Siihen putas. Ajattelin, että kerkää juosta vielä nurkan. Watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the sun. The sun doesn't give light to the moon, assuming the moon's gonna owe it one. It makes me think of how you act to me. You do favors there rapidly. You just turn around and start asking me about things that you want back from me. I'm sick of the tension, sick of the hunger, sick of you acting like I owe you this. Find another place to feed your greed while I find a place to rest. I wanna be in another place. I hate when you say you don't understand. Just like you and step on people like you do and run away all the people I thought I knew. I remember back then who you were. You used to be calm, used to be strong, used to be generous, but you should have known that you wear out your welcome and now you see how quiet it is all alone. I'm so sick of the tension, sick of the hunger, sick of you acting like I owe you this. Find another place to feed your greed while I find a place to rest. I'm so sick of the tension, sick of the hunger, sick of you acting like I owe you this. Find another place to feed your greed while I find a place to rest. Eli Se on kuitenkin Robertsa. se on jää. Kaikki ballista. Tuliko mitään? Mä tiedän. Kuka sen sai? Meitsi. 500. Meitsillä on ballistakin kyydistä. On tää pure vielä. Pistetään sekin levyksi. Vittu mekin kliinattiin tää portti. Siinä! Se on ihan vitun puolta. Parrakelava. Ei.
Oikein. Jonossa. Joo. Vapaaehtoisia löytyy. Tää oikein vittu bronssi G-fullit. Ei se voi olla huono. Ai! Ei vittu! Ei saatana. Ei vittu! Noin niistä rahoista pääsee.